Jaha, aamun vuorossa pajalla. Täällä on sattunut ja tapahtunut paljon tässä nyt viikon aikaan. Tosiaan sain tosta yhdeltä kaverilta nyt sitten kuitenkin varapannun ja täällä on mittavia tuhoja sitten katteltu tosta Tammisaaren kisan jälkeen. Ja ei se ihan kauhean vahvasti sitten mennyt, että hyvä syöttö alkoi olemaan siellä kolmosella, että oli aika paskaa keliä se perjantai ja siinä ne 2 pätkää yritettiin vaan selviytyä maaliin, kun ei ole kokemusta semmosesta oikein limakelistä ja vettä tuli niinku 10 piskoa, vaikka oli vaan 3 luvattu. No ei se mitään, kattellaan tuhot tosta nopeasti ja mä sitten rupeen vielä herteleen autoa tossa pikkasen. Tänään olisi tosiaan penkkipäivä tuolla TT Speedillä ja lauantaina tai perjantai ajetaan sitten taas kilpaa. Mutta tosiaan kansihan on nyt mallia tommonen, tossa tullut tommonen reikä ja tulppahan oli hitsannut tonne oikein kiinni. Kutospytyssä on tulpan kärki. Perkele kun ei tarkenna. Tulpan kärki on niinku tuossa sormen alla. Mutta kaikin puolin muutenhan se olisi ollut ihan vetokuntoinen. Nokka-akselit säilyy ehjänä, mutta sitten taas imupuolen toi pukki on murtunut tosta, että se on lyntänyt kyllä venttiilin aika lailla pohjaa. Öljypohjasta oli revennyt sitten toi yksi kiinnike tosta pikkasen halaki, että kyllä se niinku on saanut siipeensä kyllä ihan kohtalaisesti. Tässä mä sitten otin tosta moottorista nyt noita osia tohon uuteen. Siellä on tosiaan sylinteri kajahtanut oikein ihan paskaksi. Suoraan sanottuna. Vähän pimeä tuolta. Ja männässä on reikä. Ja muutenhan siellä on nyt sitten ollut kyllä vettäkin sylintereissä, mutta muuten männät niinku suhkot ehjät. Ja mikä on hyvä asia, niin sehän kyllä niinku hyvin pyöri kyllä toi moottori, mutta kun sai kannen pois. Ja täällä meillä on nyt uusi luomus sitten, että mä otin siitä vanhasta moottorista tosiaan M3 suodatinjalan ja laturit ja ohjausteostimen pumput ja startin ja tietysti sitten pakosarjan ja vähän venttiilikoppa oli vanha, mutta toi vähän johtoja ja noita putkia. Ja taas on aherrettu pajalla. Perkele kun tää värisee toi lamppu, kun en oo saanut niitä säätöjä, mutta on aherrettu aamusta iltaa. Käyty välillä vähän töissä maata kaivaa ja aamut täällä. Nytkin kello on 4 aamulla ja aamut vietetty tosiaan tässä ja sitten iltapäivällä takaisin. Ja kova luotto on, että päästään penkkiin ja nyt on keskiviikko ja huomenna sitten auton pakkaus, jos vaan saadaan tänään säätöihin. Ja siitä sitten taas kohti kisoja perjantaina Kauhavalla asfalttisprintti. Katsotaan vaikka seuraava video sitten penkkikopista. Mä kasaan nyt ton imusarjan tohon paikkaan. Ja mulla ei täällä nyt oikein mitään kameratelinettä, niin mä en saa tätä oikein hyvin mihkään, mutta mä otan vaikka pätkää, kun mä saan sen imusarjan paikalle. No niin, nyt on työpäivä pulkassa ja nyt tosiaan vielä suuttimet tuli huollosta. Kävin äsken TT Speediltä hakeen. Kiitos nopeasta aikataulusta. Myös Pinjektorille, että oli vähän hässäkkää tässä nyt tämän homman tiimoilta, mutta siinä on huolletut suuttimet ja vara-anturikin. Siinä mun täytyisi vaihtaa toi nokka-anturi, se on tuolla tuon vanoksen takana tuo.
koittaa se sinne saada ja noin toho suuttimet paikalle ja muuten mä sainkin tän aamuyöstä kasattua, että vettä koneeseen ja kokeillaan käynti. Katsotaan vähän ajan päästä lähteekö. Lähti käyntiin. Pikkasen on glykoolia makoputkessa kun hönkii kyllä niin pirusti, mutta kytkin oli vähän oudon oloinen, että perkele se mä laitoin sinne ton E30 painelaakeri ja se oli samanlainen nyt toi kytki kuin siellä kisoissa, että se menee sillain niinku jäi vähän niinku puoleen väliin ja nyt se niinku tuli, et en tiedä perkele tarraako se käpälä johonkin kiinni vai mikä vittu siinä on, mutta nyt kun sitä pumppasin se lähti pelaamaan kyllä, mutta nyt olisi sitten ajatus lähteä sillä penkkiin saman tien katsoa, että kuinka se pelaa. Vähän jännittää kyllä. Nätisti käy kyllä. Otetaan, jos päästään penkkikoppiin asti, niin otetaan filmiä sieltä sitten. No niin, nyt ollaan täällä taas tutussa ja turvallisessa paikassa, eli TT Speed penkissä. Saatiin sain 2 päivään puristettua sen taas lyökkiin ja alkaa kohta piiskaaminen sitten, että Tero vielä kattoo liina kireelle. Niin kyllä siitä vaan sitten hyvä tulee. Paskanen kuin mikä, mutta nyt ei ollut aikaa oikein muuta kuin laittaa mosa paikalle. Otetaan taas pätkää kun ruvetaan rummuttelemaan. Vakiomoottori, se on siinä nyt jonkinmoiset nokka-akselit vaihdettuna, mutta 252 ja 260 newtonia. Ihan yllättävän hyvin kyllä, niin on oikein yllättynyt kyllä kuinka hyvä moottori voi ollakaan. Uskoisin, että vähän vielä saadaan puristettua siitä, mutta ei viitti rajoitinta nostaa tuosta vakionostajat ja kaikki, niin ei viitti kiusata liikaa, mutta on kyllä ihan tosi hyvän oloinen ja hyvä käyrä kyllä tuli. 2 päivän savotasta työvoitti. Nyt kelpaa lähtee viikonloppuna vetään sillä. On kyllä hyvä mieli nyt kun se pelaa taas.
kyllä vaan. Joo, se olikin 2,5 perhana se moottori. Mä luulin, että se oli 2,8, mutta ihan hyvä 252 tehoja ja 260 vähän päälle nyyttoneita, että ihan hyvä oloinen moottori ja hyvä käyrä. Ei muuta kuin vehkeet talliin ja huomenna pesu ja pakkaus ja Kauhavalle asfalttisprintti ja sitten vedetään viikonloppuun. Ei mitään. Uusia videoita sitten taas ajohommista. Moro!